lähtee. Tulee ihan justiinsa tulee. Se kun sä kuulet 4 kertaa bassorumman, niin sitten. Okei. Pitää olla tarkka. Ole tarkkana. Jep. Koska se tulee? Se tulee aivan juuri. Mitä, älä nyt. Se tulee. Venätään vielä tunnin. 10 sekuntia. 10 sekuntia. Mitä vittuu? Kyllä. Ois vaan paremmin mitään kuulua. Mutta hyvä. Noniin.